myös kuuntelemaan. Tällä kertaa meillä on asiaa alkoholista, että mikä on kohtuullista sitten lomalla. Meillä on täällä tutkimusprofessori Hannu Alho THL:stä. Kysyisin Hannulta, että matkalla toki halutaan nauttia ruoasta ja myös juomasta, mutta minkä takia kannattaa tämä kohtuus pitää mielessä siellä lomalla? No, tuohon on helppo vastata, koska kohtuus on aina hyväksi. Olisi se missä tahansa, mutta lomaan liittyy tietysti se tiettyjä omia riskejä, se mitä ne ihan sitten kotimaassa ja kotisohvalla sitä alkoholia navettaessa ei tule vastaan. Mutta jos taisi olla näitä tietenkään keissuja, niin vielä lähemmäksi tytöllä. Okei. Tärkeä on tietysti se, että tapaturman riskiä, kun sä oot vieressä paikassa, et tunne olosuhteita ja se niin pienikin määrä alkoholia lisää jo tapaturman riskiä ihan merkittävästi. Se on varmaan yksi seikka ja sitten muita tämmöisiä erityisesti niin omalla tulevia asioita. Se, että jos sitä alkoholia sen rannalla nauttii paljon ja sä nukahdat siihen, mitä myös sampaa vaan nukahtaa, niin sitten voi kyllä käydä huonosti mitkään rannaksi. Ja sitä ei ihan kotioloissa pääse nukahtamaan. Tietysti sitten, jos liikkuu oudoissa paikoissa, oudossa seurassa, on alkoholin vaikutuksen alaisena, niin tietysti riski on paljon suurempi, että kuluttavaa työtä ikävää. Tyyppisiä ongelmia nyt ennen kaikkea. Meillä on täällä terveystietoisku menossa ulkoministeriö THL-osastolta. Kannattaa kuunnella. Meillä on asiaa alkoholista ja kohtuudesta. Mikä verran sitten voi kohtuudella juoda? No, se on tietysti, siinä on semmoisia perussääntöjä, mutta täytyy muistaa, että se on aina yksilöllistä se on erilainen, puhutaan puhuminen naisista tai miehistä ja ikäkin vaikuttaa siihen ja koko ajan vaan poispäin. Mutta jos semmoisen nyrkkisäännön ottaisi, joka olisi hyvä ehkä muistaa, niin ei koskaan kerralla enempää kuin 7, koska se on jo aika paljon, eli 5 pullo viiniä, koska silloin on sitten sen jälkeen on jo kuppihumalassa ja sitten on riskit kasvaa ihan merkittävästi. Ja sitten jos ollaan vähän pitempään, vaikka kuukausimatkalla, niin silloin tietysti tulee semmoinen pitemmän ajan riskikäyttö. Eli silloin puhutaan semmoisessa viikossa tämmöinen joku parikymmentä annosta, naisvaikin 16 annosta. Tämmöiset, jos muistaisi pitää mielessä, niin niillekin pärjää aika pitkälle. Mitenkäs sitten, että onko se terveellisempää, että pitäisi aina alkoholittomia päiviä ja ottaa sitten niitä enemmän kerralla vai se, että tasaisesti sitten? No, olisi se humalaa, kun ne juominen on aina riski. Ja tietysti toinen ihminen tulee humalaan pienemmästä annoksesta kuin toinen. En tiedä, voiko sanoa, onko se terveellisempää, voidaan ehkä sanoa, onko se vähemmän haitallista. Ehkä se nyt, jos noin kun kysyt, niin voin sanoa, että se on vähemmän haitallista, jos joka päivä otan pari kolme annosta, kuin se, että jos sitten tuon kaikki kerralla. Siinä varmaan se haveririski sitten kasvaa. Kyllä, kyllä. Mitäs sitten lomalla voi välttää sen, että tulee otettua liikaa? Täytyy pitää asia mielessä yksinkertaisesti vähän katsoa, missä mennään. Mä en tarkoita, että pitäisi ruveta vielä tikkukirjan pitää pitämään, mutta hiukan niin kuin miettiä ja tarkkailla paljon tässä on tullut otettua. Se usein unohtuu, koska se tulee sitten koko päivän mittaan. Sillä nyt ei ole kauheasti väliä ollut sen päivän mittaan vai sitten vaan illalla vaan niin kuin se kokonaisuus pitää mielessä. Asettaa itselleen niin semmoisia selviä, varsinkin jos on pikkasen jotain ongelmaa sen alkoholin kanssa. Ja silloin kannattaa ehdottomasti jo etukäteen, kun lähtee, niin miettii niitä semmoisia tavoitteita, rajoja itselleen. Niin silloin se on just. Mitäs sitten, jos on siellä lomalla tullut sitten otettua vähän liikaa ja tuntuu ahdistavalta sitten palata arkeen, niin onko jotain neuvoja tällaiseen tilanteeseen? No se tipaton kuukausi on aina hyvä, että jos on tullut otettua matkalla vähän liikaa, niin vaikka kuukausi ihan kokonaan ilman, jos nyt sitten
on niin hullusti käynyt, että tulla otettu ihan liikaa, eli tulee jopa vierotusoireita. Niin silloin tietysti pitää hakea sitten asianomaiseen hoitoon tuota, esimerkiksi sitten on terveyskeskukseen tai sanotaan näin tehokkaan tai aktiivitalle tai terveyskeskukseen, jossa sitten voi saada asianomaisen hoidon siihen. Kiitos. Meillä oli täällä asiaa terveydestä ja lomasta ja alkoholista ja tutkimusprofessori Hannu Valko kertoi näistä ja kiitos sinne etäkatsojille. Kiitos.